Det er virke deg. Viis, neljä, kolme, kaksi, yksi. Aja, vasen helppo, pitkä, vähän sumppuun. Kolme oikein helppo, yhdeksän. Oikee täys, viis. Oikee koo, aukee. Viis, vasen täys, yli, nypyn yli. 150. Lyhyt oikee, älä, neljä. Vasen eri, risteys, älä, pyöree. Neljä. Oikee K plus, jatkuu vasen K plus, 5. Oikee täys pitkä, 5. Nyppy vasemmalta, 5. Oikee helppo, 2 vasen eri, jatkuu. Oikee K plus, 2 vasen K, 4. Vasen täys, 2. Oikee K plus, 8. Oikee täys, 6. Oikee helppo, 6. Vasen helppo, jatkuu oikee helppo, pirun pitkä kirraa lopussa. Tarkkana kiviä sisällä lopussa, 8. Vasen helppo, 8, vasen täys, yli, 5, vasen K plus 3, oikee helppo, pitkä, toistan, oikee helppo, pitkä, 2, vasen K plus, paha sumppuun, ja 1, 0, oikee 1, vasen hidas, yli sillan, puuta, urat, ja oikee eri, miinus 1, vasen eri, miinus. 3, vasen K, 8, lyhyt, oikee, 2, vasen eri, plus kirraa, jatkuu oikee K, 5, pitkä oikee K sumppuun, ja vasen eri, plus 8. Oikee helppo, 6. Oikee K kirraa vähän. 4 vasen eri plus kirraa paljon. 4. Lyhyt vasen täys. 6 vasen helppo ja oikee helppo. 1 vasen eri plus. Jatkuu oikee eri plus yli. 8 oikee helppo. 2 vasen helppo, 3 oikee helppo, jatkuu vasen helppo, 100 suoraksi. Nyppy vasen K, tarkka 3 oikee helppo. 4 nyppy K, no jo nyppy keskeltä, 1 vasen täys, jatkuu oikee K ja vasen helppo, 1 oikee helppo, 3. Vasen täys yli, 130. Vasen eri, jatkuu oikee K. Ja vasen eri plus 3. Oikee helppo, ylös 2, pitkä nyppy, oikee täys 7. Nyppy vasen helppo, tarkka jatku, oikee täys 6. Vasen helppo sisältä, 4, oikee eri pitkä, sisältä oikee eri pitkä, 150. Nyppy keskeltä, 8. Nyppy keskeltä, 8, nyppy vähän oikeelle, 5, oikee täys, 4, jarru, vasen, 3, vasen, tosi hidas, risteys, maali. Pitkäks menee, perkele, ei mä, hyvin menee, vitut menee, nyppy, 8, nyppy oikeelta. 5 vasen täys, jatkuu nyppy vasemmalta ja lyhyt vasen täys, 8 alas oikee K, 2 nyppy, oikee täys, 120.
nyt oikee täys ylös. Ja siinä on maali ja sata jarru oikee eri. Joo, perkele. Ai, että se on jyvinä. Joo.